niin, lähdetään tästä juoksemaan sitten. Olisiko keskiviikkoksi me ollaan viimeksi käyty juoksemassa vai oliko se tiistaina? Vittu kun enää muista. Mun mielestä se on ollut keskiviikko. Eilenhän päivähän me ei oltu missään kohtiin. Koko päivä nukuttiin 24 tuntia. Mä näkeen nukkunut. 24 tuntia pitää siinä pari kertaa käyttää koirat pihan syöttä. Joo, niin jatketaan. Katsotaan vähän minkälaisia fiiliksiä. Joo, checkpointilla ollaan. Vähän on aika kuuma. Mä arvasin, että mä olin silleen, että en laita pitkähiästä. Tai siis lämpöpaitaa alle. Se on tän takin kai liian kuuma. Täällä on muutenkin plus 15. Ja lämmin tuuli. Aurinko paistaa ihan just tuosta pilven takana. Koita piti ottaa kaula tai joku puffi pois. Hanskat laittaa tasku yhdelle. Ei vittu. Saatana. No, parempi kuuma kuin kylmä. Se on tässä kohtaa, kun mennään just ylös. Tää on tää pahin matka tässä tämän Cooperin juokseen. Tää ylämäkki tässä. Että tää on se pahin osuus. Kun tohon ei kuitenkaan voi juosta silleen niinku verenmaku suussa, koska tää on sit niin paha. Sit pitää selviä vielä kämpille tai takasinkin vielä. Lenkki loppuu. Näin se vaan on. Mut silti. Ei se 3 tonnia kyllä mene millään. 3 tonnia ei mene millään ylämäkeen. Suosittaisi 10 kiloa painoa melkein enemmän. Niin. Nyt on käynyt pari päivää vaalla. Ruokaa pitäisi syödä enemmän. Vitun paljon enemmän. Pitää vissiin ihan laittaa herätyspuhelimeen tai muistus, että no 3 tuntia on vähän liian vähän. Mä suon kuitenkin niin paljon kerrallaan. Ja tuossa urheilu ympärillä. Joo. Lihaskasvu olisi nopeampaa, jos jaksaisi syödä. Sehän se on. Sehän se on. Jos ei topfoili olisi, niin tässähän laihtuisi koko ajan. Kiristyisi vaan. Kulutus on niin kova. Tule. Nyt ei jää siihen ollenkaan. Sanoit Chikolle moi. Joo. Oliko Chico siellä? On Chico vissiin sisällä nukkumassa vielä. Joo ja Suomeenkin Chicolle terveisiä. Tuossa tuli nää heräsi joskus jo 3-4 aikaa ja siitä saakka tuu herälle muokkaisin ton videon. Kattelin tossa DM-IGstä. Joku oli linkittää mulle videon, että oletko nähnyt jo. Oli tää natsileikki ja leikkivä tontsa. Niin mennään mennyt takas siihen psykoosiin. Kaikki nää niin sähköpostit, rauhanviestit ja nää, niin ihan pelkkää valhetta. Mutta mä en tietenkään lähde mitä enempää haukkumaan. Joku aina ihmistä aina miettii, että niin se on näytön seksin. Ei kato, kun se aloitussignaali tulee aina sieltä. Se heijastuu täältä sinne teille. Eli te, jotka aina mua haukutte siellä ja yritätte pollata ja painaa. Te saatte aina täältä takaisin sitä, mitä sä annat sitä energiaa. Näin se menee. Aina välillä. Koko ajan tietysti jaksaa. Manata ja
manata ja ruoskin näitä unessa olevia papukoja. Rankkaa hommaa tää manaaja homma. Nyt alkoi tuulee tässä ylämässä, kuuluu olemaan. Jyrkkämäki, ei se näyttää. Mitähän mä sanoisin? Pitkä mäki vielä. Olisiko tää 35-40 astetta? Ei tajaa ihan 40 kuitenkaan. 3-40 välissä voisi väittää. 90. 45. No joo, 30. About. Tämähän mä oon välillä juossut, loikkinut pohkeella. Pohkeet on muuten on niinku back pump, sydämen back pump. On toinen kuin toinen sydän. Pohkeet on se kunnossa ja vetää suonta ja kiristää. Ja ai, veri tulppaa vähän. Kato, sydän pumppaa veret tuolta ja siinä tietää, että sydämen vajaa toiminta. Sitten kun ei pohkeetkaan toimi, niin jääkö se pumppaa takaisin verta. Pohkeetkin on kehittynyt kovasti. Jarrot tuli hyvä palo. Ei ollut yhtään jumissa. Eikä takareetkään. Mut joo, siellä taas tontsa vaati vaan taas meikäläisen mielisairas narkkari. Mä ainoastaan huumeita ja mut pitäis saada linnaa tai mielisairaala. Ja mä olen aivopessyt kuulemma nyt Chikon puolelleni kaikenlaisia. Mitä sanoisin? En mä muista, vaikka en jaksa kuulla sitä paskaa. Sama paskalaulu. Onhan se hauska, kun Chico otti kuitenkin muuhun yhteyttä. Ja mä oon tästä Chico auttanut, vähän niin kuin Chicon tukihenkilö. Saa soittaa, koska haluaa. Ja tsemppaan ja näin poispäin. Tarjosin puolin terveyspaketinkin ja vähän testoa päälle. Ja varmaan tulee myöhemmin lisääkin. Ja katsotaan, mikä homma nimi. Riippuu ihan Chicosta. Kaikki on Chicon omissa käsissä. Näähän tietysti toivoo siellä kaikki, että Chico sortuu. Niin verkonpaino ykkösen. Tässä sen näkee aina, että kuka on paha ja kuka on hyvä. Tai kuka on arhoonia vallassa. Onhan se ihminen silloin paha, jos se on arhoonia. Mitäs tää Sampo sanoo? Arhoonia aivopesu ohjelmissa ja energiassa. No, voimme kutsua tälleen maanpäällisenä tässä maailmassa niin pahaksi. Ihmisestä tulee paha. Näin se on. Mut joo. Huomenna sitten Harrin kanssa live. Tulee vieraitakin. Se on kello 20 nyt sitten Suomen aikaan. Jos ei striimi toimi, niin tiedätte, että häiriköidään ja supolinjoilla. Näin se menee. Koska kaksi kertaa salama ei iske samaa paikkaa. Näin se vaan on. Jos edellinen menee vielä jonkun YouTuben piikkiin, mutta sehän toimi sen jälkeen sitten kuitenkin. Olihan siinä jotain. No, huomenna sitten kaikki kiperiä kysymyksiä kyselemään ja kuuntelemaan. Määritään varmaan kuin parin tunnin setti. Katsotaan, kuinka kauan asiaa riittää. Että. Joo. No niin. Me jatketaan nyt tästä, muuten tämä menee. On toinen ylämäki tässä. Juoksis me ton äskeisen pätkän? Vai kävelinkö me? Mä en muista. Näin se vaan. Mä en edes muista, että mä menin tätä pätkää. Mitähän siitä tapahtuu? Pitää katsoa videolta. Se vaan meni.
kerralla ja takaisin. Tultiin tosta eri reittiin, että se on vähän lyhyempi tää 32 minuuttia ollaan menty, että tultiin toi helvetin jyrkkä mäki alas. Mä juoksin sen siis silleen, kun mä kevyt etynoja tällä, siis mäki on niinku näin jyrkkä. Tuo on varmaan 4-5 tai 50 tuo yleiskohta. On tosi jyrkkä. Niin tota, voin vaikka joskus kuvata, niin jos jaksaa tai muistaa. Jos on joku hovikuvaaja. Mut niinku pieni etunoja ja sitten voimakkaasti vedetään jalkat eri tonne perseeseen. Niin se painopiste siirtyy sitten tonne. Magnetismi hoitaa loput sitten, että se on käytännössä pystyy juoksemaan tolleen. Se on tosi rankkaa itse asiassa. Mutta heti kun se lopettaa sen liikkeen, niin se vastapaino tulee siihen, niin kun se vastapaino loppuu. Niin tota, saman tien lähtee, että tää heilu. Painovoima tai miksi halutaan. No se tossa näin taas pari videoa. Niin se aika selitti hyvin, että se, kun se painovoima ei ole, se ei perustu mihinkään faktaan. Se on täysin oletettuja johonkin älyttömiin laskukaavoihin ja mihin sitä on niinku verrattu. Mutta, ja sitähän on monet tiedemiehet on sanonut sit ihan niinku, ei mitään salaliittoja, vaan niinku, että sitä ei ole ikinä pystytty todistamaan. Että se on vaan niinku oletus. Paljon asioita. Se on ihan sama painovoima tai magnetismi, mutta se kuitenkin vetovoima. Olkoon se nyt missä tahansa johtuvaan. Erittäin mielenkiintoista. Joo, nyt lähden uimaan. Uimaan ja sitten syömään salille. Mutta onko Vili herännyt jo? Vili pitää käyttää myöhemmin pian. No niin, uimassa ja tota... Uimassa ja juoksemassa nyt sit käyty. Puuroa ja marjoja nyt sit toista naamaa. Ja en vedä mitään kananmunia enkä niin noita, että vedän vasta varmaan sitten kun tulee vasta, että niin tuota hiilaria vaan tohon noin. Niin tota. Ja kyllä teki hyvää toi uiminen, voi vitsi, kyllä teki hyvää, ihan älyttömän hyvää. Sitten pitäisi selkeä lähteä veivaamaan ja salille ja patsoja ja katsoa, jos tekisi vähän käsiä vaikka päälle. Ainakin hauista. Hermottelisi vähän, katsotaan miten tulee. Jotain paikkotreeniä ehkä sit siihen vähän. Mut joo, ei mitään, mä alan nyt syömään, mutta kyllä oli kylmää vesi. Eli oli kylmää, mutta kyllä teki hyvää. 13 näyttää mittari, lämpömittari. 13. Mut jotenkin tosi lämmin oli tossa noin, kun mentiin alempaa. Tuo on ehkä asteen 2 ehkä lämpösempi voi olla mahdollista, en tiedä. Mut jotenkin mä lähden nyt syömään ja sitten tota, valmistautuu salille. Jes, niin ei muuta kuin tota, huomenna sitten Harrin kanssa live. Sitten meillä tässä oli sitä puuroa. Laitoin 100 grammaa kaurahiuttaleita. 30 grammaa kurpitsan siemeni. Ne on kans tosi terveellisiä. Täältä on vähän, mä en ole löytänyt täältä. Tässä Lidlissä oli jonkun aikaa, mutta sitten ne loppuja. Tässä kävi etsimisessä jostain muualla, että mistä noin kurpitsan siemeniä saisi. Tää on tullut Suomesta lähetetty. Joo. Joo, ja sit tietenkin tota... Skip Megaforcea. Maailman paras vitamiinivalmiste. Tää on vaan tota... Tässä niinku tää... Niin tässä on just saa kuntoilijat ja joilla on korkeampi kehonpaino 3 mitallista päivässä, niin, tota, niin tämä on periaatteessa tota, se 3 mitallista on minimi. 3 teelusikkaa päivässä on minimi. Hoitava annos on sitten 3 ruokalusikallista päivässä, että jos on ihan tyhjänä niin
muutenkin, että tosi huonot on, ei ole noita käyttänyt mitään vitamiinia, niin ensimmäinen viikko 3 ruokalusikalla sitten voisi mennä tuohon 3 T-lusikkaan. Sitten jos on oikea, siis elopaino on korkea ja urheilee todella paljon ja aktiivinen, niin se voi sen 3 ruokalusikalla ottaa päivässä. Tämähän on, sit menee vähän riittosammin kyllä, mutta monitahan sanoo, että varaa on, ei ole ostaa tätä, niin kuin, että onko se 26,50 vai mitä tämä tulee maksamaan body10-koodilla. Niin. Sitä ei ole varaa maksaa kuukaudessa, mutta 300 euroa varaa laittaa röökiä tai 500 euroa tupakkaa ja viinaa. Se on tietysti mihin haluaa sen rahan kuluttaa. Tai ripsihuoltoa tai kynsiä tai ripsi, mihin tahansa potoksia tai mihinkään tahansa. Niin kuin, että joo, ei mulla ole varaa, mutta tai sitten on varaa laittaa tukkaa 600 euroa, mutta ei ole varaa laittaa. Onhan niitä kuulee kai ennäköisiä selityksiä. Sitten voi sanoa ihan suoraan, että no mä tungin rahani nyt tähän näin ja olin tyhmä enkä laittanut siihen. Että terveys on number one. Ja maailman paras tuote edelleenkin tämä. Laatu. Näin se menee. Tähän näin vaan D-vitamiini kylkeen, niin sitten se on siinä. Sillä pärjää aika pitkälle. Koska tässä on niin paljon D-vitamiinia, koska tätä menee muuallekin, muun muassa Turkkiin. Mut joo, tämmöstä. Sitten on marjoja tossa. Vajaa 300 grammaa ja puolikas banaani. Vedetään nää huiviin ja tunnin päästä pitäisi olla sitten salilla. No niin, tässä katon Alileinien uutta video. Katon uudestaan sitten, kun se meni viimeksi vähän ohitus mulla. Otetaan muutama teisin samaan aikaan. Näillä on moneen kertaan katsottu nämä videot läpi. Näihin ei koskaan kyllästy. Joo, nyt on puurot vedetty naamaan. Ja puurot naamaan ja laitetaan 30 grammaa top fuelia. Shakeria. Näin. Hetki tässä ja sitten sinne salille päin. Mihin se meni se orava? Siellä se on taas. Joo, Mikko laittaa kamat kasaan ja lähtee. Joo. Ilikin joskus jahtas, kun oravia Suomessa. Täällä ei, onko täällä oravia? Ei oravia taida olla täällä. Ainakaan täällä päin ei ole näkynyt.
kyllä lähtee karvaa tässä kiosta, vaikka nyt yhtäkkiä. Pitäisikö alkaa taas kampaa? Aikaisemmin ei ole lähtenyt mitään. Lähtee jo pitkään aikaa. Sisällä ei. Joo. Sisällä ei yhtään tota temppuja. Ei mitään temppuja. Eikä pelkää. Joo. Rauni. Rauni. Nyt. Odota kohta. Joo, ihan pieni hetki. Mikko, sä tarvitaan nyt tän palautusjuoma vielä. Sit saa odottaa. Kohta täällä. Katsos. Momento. No niin. Salille päin. Kello on... Tuo auton kello on väärässä. No se on sitä, tulee sellainen puoli päivä. Vettä tulee, alkoi just sataa ja no sen ei vissiin sataa pari tuntia. Sakira jäi tuohon pihalle syömään puuta ja... On kyllä vihreitä, voi vitsi. Tää on kyllä liukas tää asfaltti, et tää on niinku ainoa, mitä on tehty tämmöstäkin hiekkapölyä älyttämistä. Tää on ihan erilainen tää asfaltti, et Suomessa on paljon pitävämpi se asfaltti, et tää on paljon liukkaampi. No, jopa tulee vettä. Reilusti tulee. Ja tää on tämmönen niinku, ajais niinku hyvillä talvirenkailla Suomessa. Niinku jos on niinku lunta, pitää vähän samanlaista sluibailla täällä menemään. Tää on varmaan kesärenkaalla aika liukasta. Mehän mennään N plus S:llä. Karavanavakkanavanavaanari on kaikkien kaveri. Kaksi kappaletta. Mistähän noi oli? Oliko Saksasta vai mistä? Asunto vaan olisi muuten hyvä, mutta siinä on vaan se suihkuskäynti jopa semmonen sitten. Tossahan olisi ollut yksi makea paikka tossa meikäläisellä. Onks ollu makee? Aha! Oho! Mitäs täällä on tapahtunut? Joku vetän kaiteeseen vai... Mitäs tossa on tapahtunut? Kaide ihan mutkalla. Mä en ikään tuolta mikään iso kivi rysähtänyt sitten alas. Siinä on ne laittu. Aikamoinen. Ihan solmus oli toi kaide. Joo, nää on nää rinteet tässä oikeilla nyt, niin näähän on yleensä tota... Ai, kun on kaunista, aivan vihreätä. Täällä on manifestoinnit on, toimii oikein hyvin. Ollaan täällä manifestoitu vihreää vettä kasveille. Tää on nyt on parempi tämä kevät niin sanotusti nyt tässä kuin viime vuonna. 12 astetta lämmin. Kyllä tulee vettä. Ei haittaa tällä hetkellä. Voisi kyllä myöhemmin sitten loppua kyllä toi sade, että pääsee vilinkas sitten kävelee. Se kyllä ei pitäisi se... Mä olin katsovina, ettei sadakko ihan tunnin taakse. Joo, tuossa kaksinkertaisella nopeudella ihan mielenkiinnosta kuuntelin ton
ton lahtarikaartilaisen toi tontsan tota juttuja, näitä natsileikkiä. On se liukas vitsi. Se liukas. Puskee jopa vähän. Sitten täällä vaihe päällä tossa, että semmonen saa sitten vähän vetoon. Mut joo, oli tota... On se kyllä kumma juttu, että toisten ihmisten asioita, että se on niinku... Sen tietää aina siitä, että tota... Noin paljon käytetään aikaa niinku tota... Että striimi oikein nimetään meikäläisen nimellä, että pitää saada linnaa ja hoitoa, ole vaaraksi ihmisille. Miettikää kuinka psykoosi suomalaiset on. Ne on noin psykoosi. Miettikää mitä se on ollut silloin 1917, minkälaista psykoosia se on ollut silloin, kun tontsat ja kumppanit on hakenut podilaisia niin sanotusti tuolta kotonta hakattavaksi johonkin mettä ja mitä kaikkea silloin on tehtykään. Niin tota... Noin, ja ylipäätänsä, niin kuin, että noin paljon kiinnostaa toisten asiat ja se, että mä käytän täällä luonnon yrittäjä, niin se on niin kuin, hirveätä sitten, niin kuin, että toiset käyttää energiaa siihen, että noin paljon kiinnostaa muiden asiat, että keskittyy vaan omiin asioihin. Itse kommentoin niin sanotusti tota poliitikkoja ja päättäjiä kritisoin ja mitä nää tekee. Mitäs tontsa sä olet tehnyt? Sä kuitenkin katot tätä. Mä kysyn vaan, että mitä sä olet tehnyt tämän hulluuden estämiseksi tai lopettamiseksi omalla käytöksellään tai toiminnalla? Mitä sä olet saanut aikaiseksi? Sä et ole saanut yhtään mitään, vaan sä leikit niitä sun natsileikkejäs. Joo, mä olen Hitler-fanaatikko, joo, juutalaiset pitää saada kiinni ja kaikkia tällaisia niin kuin höpötetään, mutta ei ymmärretä itse, että ollaan täydessä psykoosissa, palvellaan niitä juutalaisia sionisteja. Totaalinen tuhlaumasyndrooma on tontsalla. Sitten toi, että kun se vielä lähettelee jotain sähköposteja, IGS ja muuta ja pyytelee anteeksi ja rauhaa, Sirsei, koska on ihan sekaisin ja nyt menee liian pitkälle. Hänelläkin on mennyt kuppi nurin, että hän on niin sekaisin, että kun alkoholi on hänen päänsä tota sekoittanut, että hän on mennyt tollaiseksi. Nythän se tekee selvipäin tota niin sanotusti, että niin sen taas näkee, niin kuin, että ollaan täysin pahuuden valloissa. Että. Mutta mitä on tontsa saanut aikaa? Ei yhtään mitään. Hän vain omalla käytöksellään edistää tätä hulluutta. Minkä palkinnon kuvittelit saavasi? Minkä palkinnon tontsa kuvittelit saavasi? Sä et saa tästä mitään palkintoa. Sä joudut vielä tästä tilillä tästä sun toiminnasta. Ruoskia pitäis. Tolppaa kiinni ja vedellä vähän ruoskalla. Heräis vähän, missä saatanan psykoosissa on. Leikitään natsileikkejä, vedetään 88 ja liitetään sinimustiin, mutta silti palvellaan juutalaiseliikkeen. Muollaan niiden perhettä, niitä keretään. Nyt mitä muuta sen, mä olen onpas kunnon puro. Meitä ei haittaa, kun meillä on maavaraa. Niin, että mä olen aivopessyt ton sikon niinku... Ja tota, kaikki mitä mun hulluuksiin mukaan ja kommunismiin, että mitä helvettiä, siis ihan siitä järkyttävää paskaa selittää. Mä en voi käsittää, mistä nää repii nää kuttuilu. Mä en puhuttu, satana, sikonkaan vittu yhtään mitään politiikkaa niinko. Ainoastaan puhuttu näistä YouTuben epäkohdista, miten ihmiset käyttäytyy täällä ja sikon toipumisesta ja näin poispäin. Mut se, että jos joku on munkaan niinku tossa, että munkaan tekemisissä, niin sitähän sitä vastaan pitää heti hyökkää haukkuu, että no niin, se on nyt psykoosissa ja no niin, body on aivopesissä. Eihän tällekään asialle pitäisi antaa mitään huomioon niin sanotusti, mutta kun tää on tätä manaamista, mitä mä aikaisemmin sanoin, että näitä pitää manata näitä, että pitää muistuttaa aina näitä ihmisiä, että tollasia, että
tolleen, että niinku nimetään oikein niinku pikku striimi. Eihän se ole muuta kuin huomion haku tontta. Sä olet niin säälittävä, että sä et saa mitään huomioa. Et katselui muuta kuin haukkumalla ja nimittämällä muita. Putinisti, konvoi. Sä ainoastaan sillä hait huomioon, sit tällä meikäläisen ratsastat meikäläisellä. Niinku nää tietyt muutkin ihmiset. Kun ei oo mitään omaa niinku käytännössä semmoista, mistä sais itselleen. Tää tulee vettä. Mitäs tässä? Watery. Joo, kannattaa keskittyä niihin omiin asioihin, eikä puuttuu meikäläisen asioihin. Että niin kauan kuin, mä sanon edelleenkin, että niin kauan kuin sä haukut mua mistiksi ja muuksi, niin sanon, tuleppa tänne näin, niin juoksemaan meikäläisen kanssa, niin katsotaan, että mikä on homman nimi. Ja sit oli hyvä, kun hän laittoi, että mä olen niinku yllyttänyt sitä tulemaan tänne niinku ja yrittänyt saada tontsa ryyppäämään. Niinku. Että mähän sanoin sen esimerkkinä, kun hän syyllistää mua niinku huumeiden käytöstä ja että joo, että ei voi lenkkeillä ja mitä jos se on aikaisemmin kannabis ja lenkkeily, että ei voisi että samaa, että se ei se vaan huumeita vetää eikä mitään. Niin mä, että hän veti itse sitä viinaa, mutta sanoin, että tänne näin, että vedä sä se kossupullo naamaan, niin mä vedän kemmin, että tuossa vaikka vuorokauden aikana, niin katsotaan, lähdetään urheilemaan juoksemaan, niin katsotaan, mitä sulle tapahtuu. Lähdet sinkkiarkulla pois, kun pumppu pettää. Näin. Että tontsankin puoli tässä on pidetty niin loppuun saakka ja kaikkien heikompien ja yritetään auttaa, että hänelläkin on paljon traumoja ja ongelmia, näkee ihan selvästi niin kuin aika monellakin on. Niin mitä nämä tekee? Sitten nämä jahtaa niitä ihmisiä, jotka yrittää heitä auttaa ja yrittää saada Suomen parempaa tilaa, mutta kun tää se on se homman nimi, että on niin saatana psykoosissa ton jengi, että mitään tolkkua. Oh. Mä menen nyt helvekkyhynkä edessä haakona. Aja saatana. Miksei se kaahu voi painaa? Voi herra jumala. Nää on vaarallisia. Vittu 60 moottoritielle, voi herra jumala. Joo, vertasin tossa RX-optimizeri. Pureskelee tosta, niin se paukahtaa aika nopeet, 10 minuuttia varmaan. Aika jyntisen aika kova. Ainahan se on parempi olla ilman. Joo, on aika erikoinen on tää olo, että tähän aikaan liikenteessä, että katsotaan. Pitää olla vaan varovainen täällä, kun ajelee, niin täällä ei saa juoda mitään. Rattissa pitää olla kädet aivan täysin. Kännissä saa kuitenkin sit ajaa vissiin 0.5 promille kännissä saa kuitenkin ajaa. Toiset mummot on vissiin vähän enemmän kännissä tai tossa kylällä kuin kattona. Vettä et saa juoda. Yritkö tulla sieltä ohi, jäät jumiin siihen? Yritkö tulla ovella? Perseessä kiinni, yksi ihan pikku kova. Meneekö tuo
Eikö tuo Frank? Frank meni. Meillä laitetaan mennä Frankin. Ainakin samanlainen auto ja sama värinä. Niin kuin, onko? Onko tuo valkoinen? Valkoinen vaan opee. Kaveri tuosta samalta kylältä. Mene! Täällä on ihme, tää on tää liikenneympyrä käyttäytyminen, niin tää on niinku... Tää on yhtä niinku mä sanoin aikaisemmin, no ei niin mä vissistä vlogien. Tää kattoo, että julkaiseksi toistoa, mitä mä oon tossa selittänyt tossa. Tossa. Mikä tää on? Livellä. Niin tää liikenneympyrä käyttäytyminen on tällaista, että... Mene. Se on tällaista samanlaista kuin jossain Haminassa tai Kotkassa, että Suomessa ylipäätänsä. Vittu. Niin tota, niin se on liikenneympyrä on kyllä hyvä, mutta jos siinä on yksi, siihen sattuu joku idiootti sit siihen niin, että semmoinen, joka ei uskalla mennä siihen. Ja sitten toinen on sitten se, että väistellään sitten siinä liikenneympyrässä, kun ollaan, niin väistellään ihmisiä. No niin, nyt otetaan sitten huumetta. Huumetta laitetaan tästä päälle. Ja miettikää, että tontsakin vielä, että syö se vetää huumeita. Huumeita pitää, rikollinen vetää huumeita. Niin täällähän se on sallittu muutenkin, että tää nauretaan. Nauretaan Suomelle. Vuokranantajakin naura räkäisesti, kun mä kerroin tosta. Ja kaikki muutkin. Kaikki, kenelle mä oon kertonut tosta asiasta, niin kautta, vittu nää on naurettu. Ja varsinkin, että joku toinen kyttää, miettikää. Tämähän on perussuomalainen tämmönen ajattelutapa, että katkeruus, kateus ja tämmönen kytätään naapuriin ja... Jumon kautta. Ai. Ei vaan tule. Copyright. Saatana. Tuossa salille ei ole ihan hirveästi jengiä. Se on nyt semmonen päivä, että kaikki tunkee salit. Ainakaan tää on ainakaan parkkipaikka. Onks kuravelli? Vittu, tuolta oikein tulee. Kunnon kuravelli, paskaa sanana. Meneekö siellä? Saas nähdä, ketä täällä on sit tähän aikaan. Katso, nyt on se tarkka. Näin. Jees, nyt lähdetään sitten salilla. No nyt se alkaa sataa, niin pitää äkkiä mennä. Vittu, se on kovasti tulee äkkiä. Kovasti tulee kohta, niin kastuu niin perkeleesti. Ai. Mun puhelin. Puhelin täällä. No niin, kiitos ja näkemiin. No niin. Lähdetään tästä sitten. No niin, nyt on sitten salilla käyty jo. Kävin hakemassa koirillekin vähän herkkuja tosta ja ruokaa samalla. En tarvi niitäkään hakea vähän. No nappulaa pitää hakea vissiin, olisiko ensi viikon jälkeen lisää. Kyllä on niinku semmonen... Onpas väsynyt olo. Jotenkin tosi... Tää valo. Tuolla on ihan sininen taivas ja... 19 näyttää mittari. Tuo on aika lämmin kyllä. Tuossa katsotaan, ei se varmaan 19, että kone on varmaan vähän lämmin tossa. Katsotaan ihan hetken päästä, mitä se näyttää, mutta
kyllä on. Ihan niin kuin olisi jotenkin niin kuin ihan jotenkin tosi outoa tää. Huhhuh, olipas kova reeni. Oli erittäin hyvä. Erittäin hyvä. Aha, vittu vettä tulee tuolta sisään. Oli kyllä juman kautta oli jengi, voi morjesta. Yllättävän hyvin pääs kyllä. Kulmasoutua käsipainolla en tehnyt, mutta muuten tein niin kuin melkein kaikki mitä yleensä tuossa teen. Että tein sitä mihin pääsin. Ylätalia oli heti vapaana, siihen me hyökkäsin. Ja sitten sitten sen jälkeen istuvilta ja semmoista laitetta, missä voi vetää yläselkää ja kulma. Se on niinku tämmönen kulmasoutulaite. Paskahan se on kuin mikä. Mitä se seisoo siinä? Kulmasoutulaite on ihan susi. Ysi, kasi, 17, 29. Sitä ei saakka joka paikasta. Pitäisköhän käydä tuossa automaatilla? Automaatilla! Pitäisköhän käydä kurkkaisuksi tuo kauppa auki? Onkohan se auki? Mä epäilen, että se jo. Täällä on kyllä toi kaikki tossa auki. Se voi kyllä olla. Pitäisköhän käydä hakemassa jotain. Itse asiassa mun pitäisi käydä. Vitsi, kun mä en ottan Mä ei ole pitää mennä kauppaan kylmälaukkuun, että no en mä oikeastaan tarvi kalaa, on kyllä selviää tiimaana tai vissiin tiistaille asti just. Siellä on horisontti taas levelissä, niin sanotusti levelissä. Vesi on levelissä. Vesi hakeutuu aina. Se on hyviä teorioita ollut nyt koko aika, niin kuin, että miten toi mukaan, että miten se vesi pitäisi käyttäytyä. Et kun on kuitenkin paikkoja maailmassa, missä ei ole mitään saaria. Niin miten se sitten niin kuin taipuu? Miten se sitten niin kuin taipuu pyöreiksi? Mutta sitten oli näistä kemikaalivanoista, että tuossa on yksi kuva mulla. Kuva just tosta, kun otettu pilvien yläpuolet, mistä nämä lentokoneet, matkustajalentokoneet niin kuin lentää pääsään. Matkustajalentokoneet niin kuin lentää pääsääntöisesti, niin mutta sitten siellä on yläpuolella, eli metää kato sinne. Ja sitten siinä oli vielä tämmöinen havainnemoottorista kuva, niin kuin havainnemoottorikuva, mitä henkilö tutkinut sitä, että tonne kun vedetään tuolla, noin ylhäällä kun vedetään, niin siellä ei yksinkertaisesti mitään contrailia niin sanotusti, mikä tämä jättövana niin kuin semmoinen, mitä annetaan ymmärtää, niin se on ihan paskaa. Se on tietenkin, siis kun tää on niin vitu jotenkin naurettavaa, että pitää jollekin saatana, jolle ihan pienille lapsille selittää tätä asiaa niinku. Et kun on kuitenkin ihan julkista tietoa, Tennessee osavaltio on ainakin nyt, onko se ensimmäinen vai toinen osavaltio Yhdysvalloissa, mikä on kieltänyt ilmeisesti lakimuutoksen, ne on tehnyt niinku, että alkaaksi niinku nyt sitten kesäkuussa, se alkaa nyt sitten että siitä eteenpäin ei saa enää vetää niinku.
tätä näin, tätä ilmastomanipulointia. Ihan siis vittu, mä en voi käsittää niinku mitä mä oon pitänyt ihmisiä niinku viksuina ja nää huutaa, että salaliittohörhöjä, mutta vittu kun se on ihan julkista tietoa, niin uskomatonta. No, se on vaan niinku, mä en tiedä mistä se tulee sit semmonen niinku, että se on tähän järjestelmän uskovaisuus, ei voida kuvitellakaan jotain tällaista tehtäis niinku. Valitaan taas näitä valheita, että miettikääs nyt, kun tuossa, missä se on Ylellä, kun se nyt jäi kiinni se aamulehti, vai mitä tää nyt on, joku toimittaja. Niin kuin nyt siis, niin kuin suolattiin ja maalitettiin ilmeisesti joku toimittaja nyt sitten, että yli 500 artikkeliä, niin sepitellyt valheita, keksitty juttuja ja vääristelty ja mitä kaikkea tehty. Niin miettikääpä nyt, kuinka paljon tätä sitten tehdään. Aika helvetisti. Siellä on vissiin joku kriisi päällä vissiin Ylellä, että sitten pitää muistaa toskin nyt, kun tulee tälleen, kun se menee ihan lättyy toi noin. Se menee niin lätykse, että sä et pysty katsoa. Sitten jos siinä on tämmösiä, tiettäks, ei oo kauppaa auki jo. Sitten kun vesihän, siinä voi olla valtavia niinku tämmösiä vaihteluita myös niinku eroja. Että jos sä menet tuohon ihan rantaan niin nyt katsomaan, niin siinä voi olla niin useita metrejä niin muunella se korkeuskin tuossa noin. Ei. Ja mä en ymmärrä sitä, että miksi nämä ihmiset haluaa pitää kiinni tästä paskasta maailmasta. Miksi ne haluaa pitää tästä kiinni? Miksi ne haluaa pitää tästä niin jumalattomasti kiinni? Että jos olisi jotain tuommoista siistiä ja kaikkia, mitä olisi. Tuossa oli levelissäkin, oli jotain näistä jättiläisistä ja kaikista salaliittoteorioista, noista tämmöisistä. Mä en ole edes kattonut. Mitä siellä mä näin? Mitä mä näin? Tuossa oli tuommoinen konditorio. Voi herranjumala. Noissa tuli ja käytyy kuule. Istuttuu hautaustoimistossa ja ei vitsi, no ettei mihinkään mitään autoa parkkiin saa. Voihan. Ai vittu. No, ei mitään toivoa. Ei mitään toivoa. Tää on niinku se kaikista paskin homma täällä. No onhan täytyy jossain Helsingin, kun miettii, niin vähän varmaan sama homma. Turha reissu! Saamari, olisin halunnut käydä tuossa automaatilla. Automaatilla! Kun eihän mä saa autoa mihinkä parkki. Vittu kun onkin on parkkeerottu ihan päin helvettiin nuo autot tuohon. Tuohon on avautunut. Mikä? Me kusta. Viini, onko tuohon viinikauppa tullut? On. Viinikauppa ja pastelleria. Arte Pastere, mitä tuo on? Konditoria. Siinä on toi Crow Shop, niin se on laittu kiinni. Joo, en mä kyllä täältä lähde kävelemään. Pitää hakea toinen päivä käydä sitten tossa katsomassa. Mikä meni. Ja siinä on noin paljon autoa. No tää on pyhä päivä, varmaan ihmiset on kylässä. Tässäkin voisi jossain rannassa periaatteessa vaikka asuakin periaatteessa. Jos ei olisi koiria. En mä tiedä. Kyllähän tostakin jos
Se on niinku viivotin, toi onko viivotin? Se onko viivotin? Kokkola luuli todistavansa maapallon pyöreyden niin sanotusti tota. Kokkolan edustaa mikä Suomen ja Ruotsin välillä, että niin kova kaarevuus on. Ei nyt mennyt ihan putkeen. Siinähän on kangastuksia ja heijastuksia, miten kaikkea siinä on. Että on nämä vuoret vaan niin sairaan hienoja. Poliisi, polizai on siinä. Moro moro. Viimeiskin näytti vaan peukkuu. Tää on, tykätään näistä tällaisista autoista. Mut joo, ei saa juoda mitään. Ajaessa ei kannata juoda. 1487 on diiseli ja 1567 on 95, niin 95 kyllä. 8 senttiä ero. Täällähän ei ole mitään näitä dieselin käyttövoimaveromaksuja, mitä Suomessa on. Muistan silloin, kun 2013 oli Thaimaassa, oltiin tuo Koh Mookilla ja siellä yksi Kainuulla Michiganin järvellä asuva yksi äijä ja siellä oli suomalaisia kavereita. Siellä oli rakentanut saunankin, siellä oli niin se sekasauna ja se miesten ja naisten sauna vissiin vielä erikseen. Tämä on kovin saunoma oli siellä, niin suomalaisia kavereita. Se oli muurari muistaakseni se. Joo, ja puhutti sen kova kalamies ja muuten. Se käy siellä joka vuosi aina siellä kävi. Mikä sen kaverin nimi oli? En muista enää. Siinä oli paikallinen poliisi, oli kans siinäkin turistipoliisi. Vedettiin siinä vähän kukkaa. Ja siellä maistoin ensimmäisen kerran elämässäni muistaakseni. Sillä reissulla. Kohailla oltiin vielä. Kyllä vittu pelotti. No vittu, se oli se ensimmäinen, muistan sen, mutta ei saatana, tän takia mä oon pelännyt tätä vittu. Kun on kato peloteltu koulusta asti, niin peloteltu ja oikeassa seurassa ja laatu kamaa, niin eihän siinä mitään sitten. Kamaa, yritti. Kama kuulostaa jotenkin semmoiset niinku huumeilta. Niin niin se oli hyvä, kun se aina puhuttiin, että Suomessa on ihan sairaat nämä verot. Se sanoi, että joo, hän on kuullut, hän tietää, että ihan sairaat. Sanoi, että ei helvetti, hän ei ikinä muuttaisi Suomeen, ihan pelkästään verojen takia. Ihan sairasta. Mä sanoin, että joo. Puhuttiin näistä autojen verotuksista, ihan sairasta. Kolmet verot vissiin joutuu. Ajoneuvovero, niin kuin autovero, jos sä ostat uuden auton, autovero, sitten ajoneuvovero, sitten on vielä käyttövoimavero. Periaatteessa on diiseli, käyttövoimavero. Sitten on vielä niin kuin verot vielä sit siellä. Sitten kun sä käyt vielä tankkaamassa, niin verot vielä sieltäkin. Näin poispäin. Kyllä ravintolat pidetään auki. Joku söi kynsiä tossa kun ajaessa.
pieni irvistyspää. Kyllä tulee wateri, kyllä tulee vettä. Kuinkahan paljon tuossa voi parhaimmillaan virrata? Kynnet suussa ja tossa tuulilasissa kiinni möke. Lyhyt nainen. Joo, eiköhän me lopetan, tulee liian pitkä video, että juttuuhan olisi vaikka hamaan maailman tappi asti. Että siinä olisi koripallokenttäkin, ei ole sukki. Missä on sukat, juman kautta. Olisi kiva käydä heittelemässä. Se oli se romanilainen mimmi. Vähän kyselin siltä, että onko se koripallo, että lähdetään heittelemään. Kun se on, mä näin tuossa storissa, se oli käynyt silloin viime kesän heittelemässä. Siinä olisi kyllä mukava nainen, siis tälleen ainakin, miten näin, mutta mä tiedän sitten, että lapsia, että heti, ei juman kautta. Mutta se vähän harjoitella kuitenkin sitä lastentekoa ja muutenkin tutustua. Tämä on aina 40-senäkin voi vielä tehdä. Kyllä se on pitää itsensä kunnossa, mutta tässä miettii vähän niin kuin järjellä näitä asioita. Ainakin odotella muutama vuosi tässä. Mutta se, että jos se on niin kuin, se on vähän sitten taas sellaista, että jos toinen hirveästi haluaa ja toinen, niin kuin, että joo, että en mä nyt ainakaan vielä tälleen. Sitten on siinä, että vähän siitä silleen, että mitä jos se hankkiutuukin sitten vähän niin tahallaan niin sanotusti raskaaksi sitten. Että mutta täällähän on alkanut kuivaa. Tuossa oli ihan kuiva tie jo. Tuossa on satanut ollenkaan. Vitsi on kyllä vihreä. Että tää on aivan vihreä, nämä kaikki rinteet. Kova tuuli, Vili.